No niin, sunnuntai-päivä ja taas täytyisi ruveta vähän tallissa tapahtuu. Oven karmin tiivisteitä vähän käytiin katsomassa korjakumista, löytyi tämän näköistä tiivistettä, mutta on vähän liian räikeitä väriä, että alkuperäinen pitää olla tuonne kangasta, mikä näkyy pätkään, niitähän ei saa mistään, niin ajattelin, että jos maalaisi ton Agnian värillä tämän tiivisteen, niin siitä voisi saada siihen tiivisteitä. Se on nyt seuraava yksi projektivaihe. Takalasin tiivisteet sain tehtyä täältä korjakumista. Löysin tommoten kumitiivisteen tonne taakse kiertäen. Mielestäni aika sillain niin kuin ihan hyvin toimiva ja sisäpuolta on kattoo, niin se on ihan siistin näköinen. Elikkä ovikarmihomma on seuraava juttu. Ja sitten sitten sitä pientä nikrattavaa jäähdyttäjää pitää vähän korjata. Jäähdyttäjä vuotaa tosta saumasta, tosta putken, niin pääsee, kun lämmöt nousee, niin pääsee niin heittää tuohon koneen päälle vähän nestettä. Ilman putsaria kokeilin tuosta pienempää, mutta voi olla, että palaan siihen alkuperäiseen putsariin. Putsarihommaa, joo. Ei siinä sitten muuten rupee sillä, jos katselee sisältä sain sitten. Sisällä on vähän kesken vielä. Kaikki työkalut on vielä vähän jäänyt tonne vanhoja. Mutta sisälle sain sitten nikkaroi tuoton kierroslukumittarin tuohon paikalle, tuommoinen vähän nostalgisemman, ja sitten sain ton polttoainemittarin, pistin tonne vähän siistimän näköisesti tonne alas, vähän siivottiin tuon koloran, koska minullahan on täällä tuo Masseo Verkutsonin kierrosluku kuin polttoainemittari tässä autossa, kun olen tähän itse silloin joskus niin nikkaroinut tonne ton tankin, kun oma tankki oli rikki, niin hitsasin tommoten tankin tonne pellistä. Se vetää 31 litraa, niin sillä nyt pääsee ajeleen jonkun verran. Ja kun pitää tuota varakannua tuolla mukana, niin varakannua mukana perässä, niin se on ihan hyvä. Elikkä ja lehtijousia on suunnitteilla. Katsoo tuosta, että täytyy saada tonne vähän peräpäätä nousee ylöspäin. Ja siinä on vähän vetoakselia katsellaan. Ja samalla noiden jarrujen säätöjä herkistelin tommoset uudet säätöruuvit sinne, niin saadaan säätää noin jarrupalkki. Siinä on vähän kaikkea muutakin jäänyt tuohon hommiin ja sillä, että eihän siinä sitten mitään. Kyllä se siitä varmaan pikkuhiljaa valmistuu sanotaan, ja siinähän se on toinen Agnia odottaa lavetilla menonsa, niin näistähän on hyvä jatkaa. Ei muuta kuin näihin merkkeihin. Hojo hojo.